Tervetuloa seuraamaan Lappeenranta Wildmen vastaan Aalto Predators kauden avausmatsia. Aalto Predators viime kauden hallitseva mestari tänään kaatuu. Predators on 3, 1, 2, 3, Predators! Mikä on? En mä kattonut vittu. Siis, mua ärsyttää, kun... Mutta tää ei nyt ole niin hyvä tää takakamera taas. Niin mä luulen, pakko vetää tällä takakameralla sitten ei voi mitään. Pakko vetää tällä koneen kameralla sitten ei voi mitään. Tätäkin. No. Ja,
pitänyt pukea enää päälle. Joo, pahoittelen, tässä on pieniä teknisiä ongelmia vielä. Täytyy nyt todennäköisesti kuvata tällä tietokoneen kameralla. Tuomari ei ole vielä päässyt paikalle, häntä nyt odotellaan vielä. Legendary. Running. You know me.
die, they can't say no ghosts. From weeping, weeping, no, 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 no. But I'm speeding, staring at the skyline. I got a million on my mind, on my bed, cities, with some niggas running out of town. If you rise, I'm chill for the meals, for the time piece. Yeah, for the bills, I deals for the dime piece. Tää on semmoista. Joo joo, aika semmos... vois mennä pieleen. Ei, ei niinku yhtään mikään. Tekää täs nyt mättää, kun tää pätkii. Odotetaan tota viimeistä tuomaria vielä, menee ihan muutama minuutti, päästään sitten aloittamaan. Kärsivällisyyttä, kärsivällisyyttä. No niin, ja nyt alkaa olla tuomaritkin paikalla, päästään aloittaa peliä. Wild meni hyökkäyksellä aloittaa. Mutta tässä on vielä niin, niin paljon ongelmia. Alright, hey, hyökkäys, hyökkäys, alkukataan näin tuolla.
Meillä on vaan teknisiä ongelmia. Mitä? Kyllä, kyllä, juurikin näin. Oh!
pysy pelissä mukaan, mä pitää kääntää tätä. No niin, ja Lappeenrannan vaimeni puolustus hoitaa, jatketaan Lappeenrannan hyökkäyksellä. Kuulon power forward nyt. On kyllä aika törkeä. Sieltä vaan möylätä. Aina möylätä paremmin. Mikä teemme koko ajan? Wideman hyökkää 3-1. Mitä sellaista? Kattoaks sinusta? Kukaan sitä? Siis varmaan joo kyllä. Mä en näissä ole ihan varma. Mika kai nyt vastaa. Onko siellä kettää? Mika kai nyt niinku vastaa. Se on kyllä se vähän niinku... Let's go! Vamos! Okay.
Neljäs down ja Olle Jaarke. Uusi down. Incomplete pass. Realto pääsee hyökkäysvuoroon. Pallo siirtyy Predatorsille. Predatorsin hyökkäys. Pieni hetki. Ja ensimmäinen neljännes takana. Luonnollisesti kolme jäljellä. On tos kyynyt taas niin paljon ongelmia, että huhuu. Hyvä hyökkäys! No, mä en saa tätä tuolla hyvällä kuvanlaadulla toimia. Siinä on nyt tärkeää, että kaikki kestää peliä. Tämä on Lappeenrannan puolustus kestää, jatketaan hyökkäyksiä. Kamo, kamo! Seuraavaksi on taas.
Sieltä tuli parikymmenen jardin juoksu Wildmanilta. Mä oon puolustus äsken 6%, come on! Sit sä vittu perhissä, mä yritetään. Minä tulee. Toinen downi, 5 yardia. Hei toi! Palloa! Onneksi se on puolueellinen selosta. Ei mihinkään! Come on! Alex! Hyökkäysvuoro vaihtuu Aalto Predatorsille. Aivan mahtavaa.
Tosiaan siitä pallosta tuli catchi. Aika huikea hetki. Kolmas down ja noin 10 maalia. En! Mä tulet heikolla, niin pysyy siellä! Ymmärrä, se välkää! Ymmärrä, mennä! Pari arvi eteenpäin, tulee neljäs downi. Suurin piirtein 7-8 jardin maali. Pieni palloa, jota Wildman sai säkitettyä. Hyökkäys varsin siirtyy Wildmanille. Aika huikea juoksu Wildmanille. Emil Himmerus tykittää eteenpäin. Mä syttyt tää peli. Mä ehkäis kattoo tää. Himmeli on ihan biisti. Niin on, siis kyllä aika hyvin. Mä jään sit pajan laikakepaikkoon. Muistakaa se se valmiin se. Se on
Setenin noin jaardin verran. Fire!
Sitten tuli kolmisen miinusjardia, eli se olisi 3.12. Vähän se ei yhtä. Safetystä saa kaksi. Joo. Iso peli, hei laivakin, on vähän pudottaa! Syvyyttä! Men time out. Paar minuuttia aika lisä. Mikä se oli vielä puoli aikaa? Jos se haluaa maalata te 24 sekuntia vielä puoli aikaa jäljellä, kerkee yhden. Ja puoli ajan kahvia ja pullaa. Jatketaan noin 15 minuutin kuluttua. Älkää menkö mihinkään. He's so stagnant, he knows, and he goes back to this mobile home.
I'm gonna have to take you.
Puolustus kestää. Niin kamo kamo Espoo ei lähde yhtään mihinkään. Joku iskä pemarissa valottua päällä. Mitä tapahtui? Tuli safety, 2 pistettä Lappeenrannalle. Ei ollut. Okei, okay, otetaan takaisin, selostajan vika, ei ollut safety. Se näytti myöhemmin, että se oli... Thank you.
Uusi yritys! Haluan lähteä! Valli, vedä sinne tuollaiset taas! Ei niin saa tehdä. Juokse! Meille! Ei mihinkään! Saint Paul, pull his trousers down! Katsotteko te hei, et saa... Se on kaksi. Tosiaan varma, että touchdownin yrittää nyt lisäpisto. Lisäpisteyritys epäonnistuu 6-0. Aalto jatkaa. Todella pahalleen tänään ei kyllä yhtään tämä tekniikka toimi, että mennään näillä, mitä on yhden meidän projektina toteutettu. Vähän heikosti menee nyt. Linja pallosta! Tai pallosta! Pistäkää me taas mustaan kolmannella! Ensimmäinen lähtee! Ja! Pallosta!
Kuka hyvät tulee? Kaksi neljää. Ei tapahdetta. Katsotaan pitkä heitto nyt. Katsotaan pitkä heitto pois. Pitkä heitto pois. Kohta rakenta valmiina. Syötä vastaa tähän häirintä. Hyvä hyökkäys! Thank you.
4.4. alkaa. Touchdowni teki Lappeenrannan oma poika Otto Telkkä. Lisäpisteen onnistuu, jatketaan 12-0 aloyökkäys. Thank you.
Streamikaa. No siis ihan vittu lähellä, koska pakko loppuu. Äijät tietää kyllä. Ei pelin puolet! Hyvä hyökkää! Hyökkää! Hei, se on vielä pääs! Kolme jatkoa! Aleksi, sisällä. Aukee, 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 aukee!
Yes. No, meillä on ihan vittu ruhtinaalisesti aikaa. Jää, jää, jää! Älä vaan ruhti ihan isosti! Ja aloin hyökkäyksellä jatketaan.
What's the good?
Jatkaa otteluaikaa 1.55 jäljellä, vielä kestää loppuun asti ja voitto kotiin. Minuutti jäljellä, peliä vielä. Ja tässä on loppuerääni 24-7. Vaadin pisteellisen!
Loppuasti vaade! Ei tuu! Ei tuu! Ei tuu! Siinä! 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 Aalto saa Interin. Lisäpiste yritys epäonnistuu. Peli edelleen 24-7. Tosiaan joku flagi lens kentälle. Kiitokset kaikille katsojille, kiitos tuomareille. Siit työhön. Joku muu hoitaa näytössä. Mä hoitan. Millä sä tulit?
Lappeenranta voitto voittaa 24-7. Hieno suoritus, kiitoksia myös vastustajille. Hyvä peli, pysy siisti.